Moi! Päätin tehdä videon. Ensimmäisen ikinä. Moi kaikki! Mä oon jo pitkään miettinyt, että mä haluaisin tehdä videon, mutta on se niin vaikeeta. Tänään nimenomaisesti haluaisin kertoa yhden asian. Mitä mä ajattelin tänään. Ja voi vitsi, nyt kun mä istun tässä, niin tää tuntuu niin typerältä. Siis tossa on mun edessä, tossa on kamera, joka kuvaa mua. Ja mä istun tässä ja mä puhun sille. Ja välillä mulla on, tietysti se samanlainen olo esimerkiksi julkisella paikalla. Mä haluaisin ottaa selfien. Mä ihan hirveästi haluaisin ottaa sen. Mutta se on jotenkin niin omituista mun mielestä. Niin kuin ilmeillä jollekin esineelle, joka on sun kädessä. Ja sun pitää tavallaan ikään kuin kuvitella, että siinä on joku. Ethän sä muuten kun sais aikaiseksi mitään järkevää ilmettä. Sun pitää kuvitella ne sun tulevat katsojat. Tai kenelle ikinä sä aiot sen kuvan näyttääkään. Siihen. Sun pitää kuvitella. Sä visualisoit tähän ne kaikki ihmiset. Ja sitten kuvittelet, että mä katon teitä. Ja mä hymyilen teille ja mä puhun teille. Ja mulla on koko ajan käynnissä tässä semmonen niinku, samalla kun mä puhun, niin semmonen visualisaatio. Vaikka todellisuudessa mä puhun vaan niinku esineelle, joka on muovia ja metallia ja mitä liian. Mä oon ihan yksin tässä huoneessa. Tää on siis noi kissat, mutta ainut ihminen tässä huoneessa. Kissat ei tämmöstä tietoa varmaankaan tarvitse. Tästä tulikin nyt sitten video aiheesta, että kuinka hölmöltä tuntuu kuvata videota. Mä oon tosiaan lähdössä reissuun ensi syksynä mun miehen kanssa. Ja me ollaan myös suunniteltu, että me aiotaan kuvata sieltä reissun päältä paljon videoita. Ja ne tulee olemaan sellaisia enemmän niin kuin, että kuvataan niitä paikkoja ja kaiken maailman eksoottisia juttuja, mitkä meitä sattuu kiinnostamaan siellä. Ja sitten varmaan editoidaan aika paljon niitä videoita. Etitään musiikkia siihen taustalle, mikä auttaa niin kuin herättämään sitä tunnelmaa, mikä meillä on sitten niistä paikoista tullut. Ja tulevina kuukausina kameraa joutuu siis opetella sietämään. Se näyttää ihan silmältä. Se näyttää ihan silmältä, joka tuijottaa mua. Ja se ei ole niinku ihmisen silmä. Sen takana ei ole mitään. Se on ainoastaan niinku semmonen sieluton, ontto, tyhjä silmä. Jollain tavalla pahan suova. Tai sitten ihan täysin neutraali. Riippuen siitä, että missä mielentilassa itse sattuu olemaan. Kai. Tämä mun ensimmäinen video on tietenkin todennäköisesti täysin epäaito. En mä pysty olemaan tässä rennosti. En mä tiedä mitä mä sanoisin. Mä halusin vain näyttää oman naamani teille kaikille. Että
tämmönen mä oon. Ja oon lähdössä reissuun ja oon tekemässä lisää videoita. Mies tekee enemmän kuin minä. Mä otan ehkä enemmän valokuvia ja kirjoitan sitten tekstejä siihen blogiin. Ja yksi semmoinen asia, mikä on mulle niinku tärkeää mainita mun blogista ja koko reissusta ja varmaan koko mun elämästä, on siis se, että mä en tule kirjoittamaan sieltä reissun päältä mitään semmosia niin kuin matkablogipostauksia, mitä mä yleensä näen ihmisten kirjoittavan. Koska mun reissun tarkoitus ei ole ensisijassa nähdä uusia paikkoja, tavata uusia ihmisiä, maistella uusia ruokia. Toki ne on niin kuin mulle tärkeitä välineitä ja tärkeitä kokemuksia. Mutta reissun ensisijainen tarkoitus on kuitenkin semmoinen henkinen polku ja oman itseni löytäminen. Eli reissu ja kaikki mitä siellä tehdään, aikataulut ja muut, tulee pyörimään mun henkisen kehityksen ympärillä. Toivottavasti me saadaan se jotenkin toimimaan. Ja mä tuun kirjoittamaan tekstejä nimenomaan siitä näkökulmasta. Henkisen kehityksen näkökulmasta. Eli ne tulee olemaan tosi filosofisia, henkisiä. Siellä tulee olemaan varmaan aika paljon runollisia vertauskuvia, koska mitä henkisemmäksi menee, niin sitä vähemmän sitä voi analysoida. Ja mun tekstit on yleensä aika analyyttisiä ja mä tuun analyyttisistä lähtökohdista. Mä oon tosi paljon opiskellut sitä. Mutta mitä henkisemmäksi menee, sitä vähemmän sanat enää riittää. Ja sitä enemmän täytyy pelata mielikuvilla ja semmosilla, että mä maalaan semmosia mielikuvia teille siitä, että millaista on olla henkisellä polulla. Ja sillä ei ole edes mitään merkitystä, että onko mä jossain reissussa. Mä en usko, että sillä on mitään väliä. Se nyt vaan sattuu olemaan mulle semmonen juttu, minkä mä valitsen tehdä nyt tässä elämänvaiheessa. Mutta periaatteessa mä voisin olla henkisellä polulla ihan yhtä hyvin täälläkin. Mä voisin olla ihan missä vaan, ihan minkä tahansa tekemisen kautta. Henkisellä polulla vaan yleensä tulee semmoinen tarve vähentää niitä asioita, jotka vie huomiota pois siitä henkisyydestä. Ja siitä tässä reissuun lähdössä on kysymys. Että pääsee vaihtamaan vähän maisemia ja painamaan sitä kautta aivoissa ehkä jonkinlaista on-off-nappulaa. Ja pääsee eroon näistä tutuista ympyröistä ja tutuista kuvioista. Koska ne tutut kuviot, automaattiset uskomukset, aikataulut ja mallit, millä elää sitä omaa arkeaan, niin ne on osittain sitä, mikä pitää kiinni vanhassa. Ja henkisellä polulla me ei haluta pysyä vanhassa, vaan me halutaan räjäyttää tajunta ja siirtyä uuteen tietoisuuteen. Eiks niin? Okei. Ei mulla tällä kertaa enempää. Please, kommentoikaa jotain.
kertokaa mulle, minkälaisia ajatuksia tää video herätti. Oliks tää ihan tylsä? Oliks tää jotenkin epäselvä? Oliks tää kiinnostava? Koska mä ite tykkään tosi paljon mun omista jutuista. Mutta mä hirveästi niinku haluaisin jakaa niitä mun näkökulmia myös muille. Ja että ne olisi niinku muistakin ihmisistä kiinnostavia. Mä oon ehkä ensisijassa semmonen niinku tarinankertoja, että mä kirjoitan mun ajatuksia niinku sanoilla paperille. Mutta mä ajattelin, että jos mä kokeilen tämmöstä niinku vähän erilaista tapaa, että mä puhunkin kameralle, koska mä oon myös aika hyvä puhua. En ehkä just nyt niinku tänään, koska mua vähän jännittää, että tää on mun eka video, mutta periaatteessa, jos tästä tulisi tapa, niin mä oon kyllä hyvä puhuja, itsevarma ja karismaattinen. Mut joo. Tää on aika kiva. Huomasit, kun enemmän kuin pääsee eroon tosta jännityksestä ja tosta tuijottavan silmän pelosta. Okei. Moi moi!